Näit sä ne Juhon housut? Ne oli ihanat, joo. Mut ei viitsi se Joosen paita. No joo, ja Sami on tainnut käydä vähän salilla. Sami, Joose, Juho aina 3 kimpassa. Ei nähdä mitään kovin erityistä pimpassa. Aina miesten kesken tisteriä pelataan. Sitten siideriä maistellessa kelata, et minkä romanttisen komedian katos tänään. Onnelliset lopputupaa aina alkaa itkettämään. En taju miksi kaikki kattoo pahal kaupassa. Mitä outo siinä on, et käydä naisten jumpassa. Luen Demi, mut ei oo tulemista kaapista. Koska hei, mä en oo homoseksuaali. En taju minkä takia Niina mulle valitaa. Me Samin kanssa salaa yöllä halitaan. Hei se on vaan läppä, ei siinä oo mitään homoa. Eikä siinä, kupan ei meidän luokan tarmoa. Myös 100 miesten saunaillasta tärähtää mun molo. Mut eikö se ollut niin, et jokainen on vähän homo? Kaupungilla siitä kuulen, että miesten kesken vietän aikaa. Vaikka säkin ehkä luulet niin, en oo homo. Kaupungilla siitä kuulen, että saunailta meikit laitan. Vaikka säkin ehkä luulet niin, en oo homo. Onko noste? Ei. Onko protro? Ei. Tää kaulahuivi ei tarkoita, että oisin gay. Mä tykkään mie naisista ja urheilustakin, etenkin painista. Poitsujen kaa tapana sidukkaa juoda. Timanteinen takki lemmikit sihua huolla. Mut ihan turha mitä vihjailla silloinkaan. Vaikka epäilyttävän läheiset värit pilhonkaan. Enkö oo miehekäs, jos ei oo mielessä naiset, vaan kato niiden tyyliä vierestä. Ja mitä sit?